What's up? Joten, mun nimi on Shahin, mutta voitte kutsua mua Shushuks, koska se on mun lempinimi ja se on paljon helpompi lausua ja muistaa ja niin edespäin. Mut niin, mä oon 17-vuotias poika Turusta. Mä käyn ammattikouluun. Mä harrastin jalkapalloa, mut sit mulla tuli vähän pikku ongelma jalkaan, niin mun piti lopettaa. Mut nyt mä menen takas harrastaa taas jalkapalloa, kun kaikki on hyvin. Mä käytän somea aika paljon ja mä käytän yleensä Instagramia, Facebookia, Snapchatia ja tää vastaava juttu. Te näette kaikki seinää. Joten niin. Vapaa-ajalla mä yleensä teen videoita. Ja videoiden tekeminen on yleensä ollut iso osa mun elämää, koska mä tykkään tehdä videoita, sellaisia lyhyitä, hauskoja videoita, jotain ihan sama mitä se on, mutta videoiden tekeminen on oikeesti tosi hauskaa mulle. Ja mä osaan tosi hyvin muokata niitä, ja tässä on pikku esimerkki teillä vaikka. Jos mä nyt teen vaikka näin. Okei. Ei ehkä tänne. Kato helikopteri. Okei. Ei. Okei, nyt parempi. Kuten huomaatte, mä voin oikeesti muokkailla, tehdä mitä vaan. Tää on vaan pikku juttu, mitä mä voin tehdä. Mä nyt, koska tää pitäisi olla 2 minuuttia, niin mä teen tän nyt nopea, niin tällaisia juttuja mä voin tehdä. Tai tällaisia juttuja. Niin. Te huomasitte, että Jussi. Pari juttua vielä musta. Mä oon tosi energinen ihminen, mä teen kaiken mikä on käsketty loppuun saakka ja mä jaksan. Mä en ikinä sano ei ja niin. Lisäksi mä tuun kaikkien kanssa toimeen tosi helposti. Niin, et sekin on tosi hyvä juttu. Mun lempiyyssi on ollut yleensä mansikka. Ja nyt mun on pakko sanoa se on tyhjä, koska mä join sen just äsken ennen kuin mä aloin videoimisen, koska tää on liian hyvä, ei silloin äsken mitään. Siinä oli kaikki. Kiitos kun katsoitte. Please äänestäkää mua Jussis ja auttakaa mua päästä 2016 kesäsomittajaksi, se olisi oikeesti mahtavaa ja niin, kiitos kaikesta. Hei!